Tomi Tuominiemi, ALD Automotive. Reilut päivät ohjelmassa. Mitäs meillä on luvassa? No, reilut päivät on luvassa ja me tarjotaan reiluja autoja, eli ALD-vaihtoautot on kaikki on säännöllisesti huollettuja. Ne on huoltoliisintaustaisia autoja, eli ne on rahalla ylläpidettyjä ja kun autojen taustat on hyvin tiedossa, niin kaikkiin meidän myytäviin autoihin tarjotaan ALD-takuu, joka on vuosi tai 20 000 kilometriä pitkä. Että sitä meidän mielestä on reiluus. Se kuulostaa hyvinkin reilulta. Reilu oli myös tuo korkotarjous ja kertoisitko vähän tarkemmin siitä? Joo, eli meillä on äärimmäisen aggressiivinen korkotarjous tänään päätettyihin kauppoihin, vakuutustarjous ja meidän mielestä reiluutta on myös tarjota jotain niin kuin ihan muuta, eli tarjotaan vähän pientä purtavaa hodareiden muodossa asiakkaille ja lapsiperheille muumit esiintyy tänään. Muumithan tuolla taustalla jo vilahtikin. Lähdetäänkö kattoo? Lähdetään vaan.